Se on tuolla jossakin. Joo, mun koneella ei toimi Minecraft. Tai voi vitu. Se juttu. Niin, tänään prohotellin 3 tilaajan chupi. Niin kunniaksi. Pelataan Prota. Tein tosiaan uuden tyypin. Mä menen johonkin. Mä suoritan eka näitä tehtäviä. Siirry 3 huonekalua, lol. Ostan jotakin mitä mä tuun tarvitsemaan. Esim. Tuommoista. Ja tommosta. Tuollaista. Ja pääsee hakemaan. Se tulee tänne. Hyvä homma. Mä voisin tulla sun tykö. Oi vittu, mulla meni rahat aivan vitu vähän. Vittu, mulla meni vähän. Tee. Mulla on tämmönen rumaa tyyli, mutta mä vaihan tän kyllä tässä on. Näin, hyvä. Saattaa tulla ehkä vähän semmosen näköinen. Käännä. Die. Käännä. Ai ne pitää siirtää, ei kääntää. Jontsu, mitä sä siellä sipitat? En mitään. Sori jos Jontsun nimi on Dexmex Peruna. Joo, sä olen keksinyt semmosen. Dexmex mies siis. Käännä. Lol. Pomppi pöydälle. What? En. Jonju, anna gamaa. No vitun. Vittu monen. En ikinä. Tässä menee vittu turhaa rahaa. Sitten tehtävien vetämiseen. Mulla ei joskus myös silleen, että kun mä ostan jotakin, mulle tulee lisää ja mulla on 5 tonnia rahaa. Mä otan, että mulle tulee rahaa. Sitten mä ostan. No niin kuin sä ootas koko ajan. Niin. Oi vittu. Saa mei. Mä menen kerran sitä rahaa. Nyt ei onnistu marhan seikkailla. Kuvataan Oudupe. Sinne on kuva Maggie. Mä kuvaan Dupeen. Eikö se oo saatu selväksi? Mitä? Että se on kuvattu No ei, kun mä menin toiseen huoneeseen ja menin muille videolle, että mä kuvaan Dupeen, hehe. Miksi sulla on noin rumaa? Vittu mun pommikin. Ai vittu väsyttää.
Pitäisiköhän mennä toiselle tyypille kanssa joskus näin. Ja kohta vois mennä pesee hampaat ja nämä ja vois mennä nukkuun, niin pitää väsyttää aivan vitusti. Villu, mitä sä teet? Ai mä? Niin. Teenpä itellä Hyvä. Kuinka kauan sulla meni? vuosi. Aika kauan. Haluan rahaa. Olla köyhä ihminen. Okei. Mennä seikkailemaan. Pyytää itselleen kaveriksi. Pyytää kaveriksi itse. Pyytää kaveriksi. No vittu, saatte nähdä. Ota. Jonsu, mikä mun nimi? Ai niin, joo se. Täytyy mies sitä koulua. No vittu. Sori, mä laitanko se? Mä oon aika hiljainen nyt. Jeba. Oiskohan tuo se mun tyyppi taitaa olla? Jai. Kai nimen keksi. Otapa Jontsu. 112.